Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tällä hetkellä parhaillaan täällä tallipuolella ollut jonkun aikaa. Pikkuhiljaa rupeaa lopettelemaan ja meen sisälle. Katsotaan, jos Inka suostuu vielä katsoa yhden jakson sarjaa ja sen jälkeen nukkumaan. Mutta mitä mä oon tehnyt täällä tänään? Tuohon mä laitan nyt ton umpiopaikoille ja siinä on tuo ilmanottoaukko laitettu sovitettuna. Ja laitetaan täältä, no näette nyt tästä, kun täältä tulee ilma ja täällä suoraan suodatin. Toi totta kai vielä ehkä mahdollisesti käännetään tuosta tai vaihdetaan tänne kartiosuodatilalle. Mutta se jää nähtäväksi. Ulkonäköseikkana kans on vähän tätä reishenkeä nyt tähän autoon haettu ja sit se mun mielestä saadaan kivasti tuotu tollakin lisänä. Tästä nyt pelti kiinni. Tää tulee sitten sopivasti tähän linjaan. Tätä mä vielä mietin, että tuleeks tää sitten ihan mustana vai tuleeks tää sitten samaa väriä mitä kori tulee, mutta se jää nähtäväksi. Siitä nyt vähän hahmottelee, että miltä se tulee sitten toltaisin näyttämään. Etulokarit, mä nyt tein niin, että mä tilasin ne leveämmät 50 mm levittyvät, niin mennään sitten näillä lipoilla vanteiden osalta. Eli uudet lokarit tulee ja sovitellaan niitä sitten, kun saapuu, että mitä ne menee noiden vanteiden kanssa. Mä en nyt viime videolla näyttänyt teille, kun toi Voltex-siipi oli tossa paikallaan, vai näytinkö? En mä usko, en näyttänyt. Niin nostetaan se tosta noin. Käänsin noin jalat tuosta oikein päin ja nyt se menee ton luukun kanssa oikein nätisti. Tää tulee suoraan tohon reunaan. Tää menee tosi nätisti täältä. Ei jää minkään näköistä rakoa mihinkään. Alun perin mä halusinkin, että ne olisi tullut ihan tänne reunaan, mutta se ei jää pahasti, eli ei tuu tosta keskeltä. Siinä olisi nyt toi Voltex-siipi niinku paikallaan. Täältä ylhäältä otettu se edellinen osa pois. Ja tästä on aika vaikea saada tätä kokonaiskuvaa, mutta levitysten kanssa mun mielestä sopii oikein hyvin. Itse ainakin tykkään, se on se tärkein asia. Voitte heittää mielipidettä, että mitä tykkäätte, jos ette tykkää, en tiedä. Inka ei tykkää, mä taas tykkään, Inka tykkää siitä matalasta siivestä. Mäkin tykkäsin siitä, mutta silti mä jotenkin haluan ja kaipaan tämmöistä vähän isompaa siipeä tänne taakse, niin aina sen pystyy sitten vaihtamaan takaisin, jos ei miellytä. Autoparissa onkin sitten tehtävää ja otin by the way tuolta toisesta tallista noi levyt tuohon. Saa työkalut sitten tänne talliin laitettua, koska tuo toinen talli on kylmä, täällä on ilmalämpöpumppu. Täällä on lämpimämpi tehdä, niin laittaa noi työkalut sitten tänne. Pikkuhiljaa tätä duunaillaan. Mitäs vielä tää seinä tässä maalata joku päivä mustaksi. Vähän niinku tää seinä tuli tässä yhdessä vaiheessa tehty. Ei muuta kuin sisälle ja huomenna uusi päivä, huomenna työpäivä. Katsotaan mitä huominen päivä tuo tullessaan. Täällä sitä taas ollaan. Tosiaan tää Nissan Fuga. Tästä tuli tehty kaupat. Tää lähtee Oulun suunnille kuljetuksella. Kuljetusyhtiö tulee hakemaan ja toimittaa se sitten asiakkaalle. Ja siellä olisi nyt muuten korkokamppista 5,9 korolla alkaen ja toimitus ympäri Suomeen on sitten velotuksetta. Et jos joku auto kiinnostelee, niin etäkaupat onnistuu ja toimitan auton sitten sulle suoraan kotiovelle. Välitysmyyntiin tuli tämmönen Subaru Legacy Blitzeni. Tästä mä aikoinaan tein esittelyvideon. Silloin kun mä YouTubeen aloin tekemään, niin tästä tuli sitten otettu esittelypätkä. Tämä tässä pari päivää sitten tippui netipuolelle. Tänään tulee sitten asiakas koeajamaan, katsomaan autoa ja katsotaan, saadaanko auto sitten matkaa vai jääkö sitten vielä riviin. On oikee tyylikäs ja hyvillä spekseillä. Siitähän lähtikin sitten Legacy uuden omistajan matkaa. Erittäin iso kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta kiesistä. Tänään mulla oli työn alla maalata tää seinä. Mä en oo ehtinyt, mulla on niin paljon ollut niin sanotusti hommia ja projektia, tai sitten on ollut ihan vaan laiskuutta. En oo saanut aikaiseksi maalata Ton mä maalasin silloin, olisiko se ollut, en tiedä, tämän vuoden puolella vielä. Mutta sekin jäi vähän silleen kesken ja tää piti tehdä heti perään, mutta se vaan jäi. Mutta nyt mä otin niskas kiinni, mä tulin tallille, mä tein tän. Mä haluan tästä tallista enemmän semmosen viihtyisemmän, semmosen, että mulla ei ole semmonen fiilis, että täällä on niinku kesken noin. Ja sit kun mä saan ton, tää kuivuu ja saa kamaa tästä paikalle ja vähän siistittyy tätä ja katsoo mitä muuta tänne. Nyt täällä on yksi auto vaan täällä, eli Chaseri, täällä ei tunnettu toista autoa, niin täällä on paljon enemmän ja avarampaa tilaa niin kuin olla. Ja joo,
Tää vähän järjestelee ja siistii, mutta tää ilta meni nyt ton seinän maalaamisessa ja suihkukautta nukkumaan aika lailla. Huomenna lauantai työpäivä ja no, kello on tällä hetkellä 11 aamulla herätä ja mennä töihin. Tulee se velfairheiton asiakkaan sitten Hyvinkäällä ja tuu takaisin ja sitten 11 avaan ovet. Ja joo, katsotaan minkälainen päivä huomenna sitten onkaan. Täällä on erittäin mukava lumihangessa kävellä kroksit jalassa. Se on, kun täällä terassilla ei ole oikein muita kenkiä tällä hetkellä, kun kaikki on tuolla eteisen puolella ja on niin laiska, ettei vaan jaksa käydä hakea sieltä mitään. Ne sukat hieman märkänä aina. Eli tämmönen Toyota Velfire tuli sitten välitysmyyntiin ja tätä mä sitten seuraavaksi tarkistelen läpi. Laitan asiakkaalle sitten infoa siitä ja sitten tää pitäisi toimittaa asiakkaalle Savonlinna Holleille. Oikee tyylikäs tämmönen 7-paikkainen tila-auto. Tää on itseasiassa, tää oli 8-paikkainen. Sisältä putsailla sitä vielä ja sen näköinen peli. Mut tän kippuu seuraavaksi. Asiakkaan kanssa nyt sovittu sillä lailla, että mä lähden huomen viemään sitä Savonlinnaa ja joskus 3 aikoihin huomenna sitten siellä päin ja junalla tuun takaisin. Saa tänne sitten suoraan eteenpäin. On tämmönen kyllä kaikki puoli maukas peli, ei voi kyllä muuta sanoa. The next day. Tulin nyt tänne firmalle, lunta taas vähän tuiskuttaa ja mä oon lähes nyt toimittamaan tätä Velfairea sitten asiakkaalle. Aika lailla ennen 3 Savonlinnassa, juna lähtee 3:30 takaspäin ja illalla ennen 8 sitten täällä Mäntsälässä takaisin. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Siitä nyt asiakkaalle auto toimitettu, tiputtivat mut juna-asemalle juuri ja kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Nyt on tosiaan täällä Parikkalassa ja piti olla 8 minuutin junanvaihto, mutta juna onkin myöhässä 40 minuuttia. Ja nyt 40 minuuttia täällä miinus 12. Ei ole tottunut ottelemaan näitä. No, mä en ole itse asiassa junalla ollenkaan matkustellut nyt varmaan viimeiseen 5 vuoteen. Ootellaan ja sitten Lahdessa vaihtuu taas juna. Että sitten olisi 10 minuuttia aikaa, mutta toivottavasti ehtii sitten. Nyt on reissun päältä kotiuduttu, tai mä oon täällä työpaikalla ja mä seuraavaksi editoin tuosta videoa. Ja laitettiin Inka kanssa tuonne Instagramin puolelle, pikku arvonta pystyy. Mulla on tässä tämmönen paketti ja toinen samanlainen löytyy myös. Jos sä haluat voittaa ton, käy ottamassa meidän myynnin Instagram-tili haltuun. Siellä on yksi julkaisu, kommentoi sinne kommenttikenttään joku kaveri tai perheenjäsen, ihan sama kuka, niin sä ja se, kenet sä kommentoit sinne, teillä on mahdollisuus voittaa sitten tää kyseinen setti itselleen. Arvotaan 18.12. ja ehtii sitten vielä hyvin ennen joulua perille asti. Hei, erityisen iso kiitos, kun katsoit videon tähänkin asti ja tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttiin kommenttikenttään, jos jäi jotain mieleen päälle ja muista tilata kanava, jeesaa tosi paljon mua ja ei mulla oikeastaan muuta, yritetään nähdä taas viikon päästä uudestaan. Kiitos ja näkemiin.